ihanaa. Mulla on täällä Jenny, Julia Lappalainen. Niin vain. Penkissä. Vihdoin, 4 kuukauden jälkeen jälleen. Ei kerrota kellekään. Ei kerrota. Tovi aina vierähtää. Me just ennen kuin alettiin kuvaamaan tuossa, niin napattiin tuommoinen ennen kuva. Ja toki onhan se kasvanut täällä, ei siitä on mihinkään se pääse. 4 kuukautta, sentti per kuukausi, niin se on aika paljon se. On se. Mutta säkin oot ollut niin kiireinen, niin ei sitä aina kerkeä kuule kampaajalla juoksemaan. Joo, ei sitä ehkä niinkään. Ja sitten mä en jotenkin aina halua välttämättä kauheasti käsitellä mun tukkaa, niin sitten tämmönen 4 kuukautta on jopa ihan ok aika mulle. Et kesällähän meillä oli se yli 5 kuukauttakin sunkaan, ja silloin se nyt oli vielä, niin kun ei haitanut läheskään niin paljon, koska aurinko vaaleentikin sitä tyveä sitten välillä, mutta toki sen huomaa, niin kun nyt on viimeiset pari viikkoa ollut kyllä ihan silleen, että koska se aika koska se on, ja onneksi sulla oli aikaa. Sehän on tietysti tämmössä, kun mekin ollaan raidoilla tätä vaalennettu tätä sun hiusta, ja sulla on omakin jo suhteellisen vaalea, että se ei ole mikään niin kuin järin tumma, niin se pysyy paljon freesimpänä ja se pehmeämmin, että siihen ei tule semmoista niin kuin ikään kuin rantua tuolla. Toki nyt kun se alkaa olemaan näin pitkällä, niin kyllähän toi näkyy tossa. Joo, näytetäänkö me kamerallekin päin Oi sinne? Kauha. No ei se. Ei se kuule, nyt sä olet täällä tukkatohtorilla, niin kyllä. Eiköhän me saada se kuntoon. Kyllä, ja jotenkin musta tuntuu, että ei edes välillä se tyvi, vaan sit enemmänkin se, että kun sit tää muu tukka, niin se sävyy niinku aina ihana kun tää tähtee, mut sit se ylläpito kotona ei olekaan niin helppoa. Et mulla on ollut ne hopeashampoot käytössä, mut mä en nyt ehkä vaan halua koko ajan, että se menee ihan koko ajan vaan viileämpää ja viileämpää. Et sitten mä otin sulta viimeksi ton sävytteen, mitä me ollaan käytetty. Mutta se ei kotona kumminkaan ole ammatti-ihminen, niin se nyt ei sitten kotona kumminkaan ole ihan niin simppeliä sitä sinne laittaa. Niin. Ei, ja sit siinä on se, että sulla on niin mahdottoman paljon tätä sitten hiusta, niin just se, että sä saat levittymään sen tasaisesti. Se niin kuin me puhuttiin sulla yhdessä vaiheessa, sulla on etutukka on ihan eri värinen niin kuin taka. No, mutta kato, susta tulee pro vielä sävyttelemään kotona kyllä jossain kohtaa. Ja joku kaveri olikin, että levitä se harjalla, niin en mä tommossakaan kikkaa ollut edes ajatellut, vaikka se on niin ehkä maailman loogisin sit kumminkin. Kyllä. Ei hyvä. Ei se mitään. Mutta harjoitus tekee mestarin tuossakin hommassa. Juurikin näin, kyllä. Näin. On sitä vielä, mä oon nyt sitä 2 kertaa käyttänyt sitä ainetta tiukka jäljellä. Niin. Se ei varmaan enää riitä seuraavaan kertaan. Niin sä olit koirien kanssa, olit lenki, tai koiran kanssa lenkillä ja niin, siis siitä sävytteestä puhuttiin. Niin Maija viimeksi laittoi mulle sitä vellan, mikä se sävy on. Mitä laitetaan tänäänkin. Niin sitten se imasi mulle pikkasen näihin vaaleisiin raitoihin, että ne jäi vähän silleen persikan sävyiseksi, niin se oli jotenkin ihan semmoinen leikittelevä mulle, niin ne oli kivat. Odotan tänään innolla, jos vähän samaa tapahtuu. Vähän jotain samaa sävyä kyllä olisi tarkoituksena laittaa siihen. Kyllä, joo. Se on raikastaa sitä. Kyllä. Mulla on aina ollut vaan tää vaalea, niin se, että mulla on vähän jotain haaleita persikkaraitaa, niin on mulle jotain todella ihmeellistä. Niin, oot sä siis semmonen, että sä tykkäät hirveästi tai olet koskaan ollut sellainen, että oot tykännyt leikitellä sun hiusvärien kanssa? Itse asiassa, haluatko kuulla? Haluan. Olen siis tehnyt. Nelosluokalla tämä villitys alkoi, kun mulle yhtäkkiä meidän äitin kampaajan kanssa päätettiin, että nyt laitetaan mulle yksi palkki viininpunainen raita tänne. Sitten se oli siinä. Sitten seuraavalla kerralla mä kävin, niin laitettiin 2 viininpunaista raitaa sivuille. Sitten sitä seuraavalla kerralla. Niin vielä tiiäks niinku, et 4, et 2 sivuille ja 2 taakse. Siis mä en tiedä, et niinku, miten mulla on ikinä annettu tohon niinku joku lupa. No siitähän se villitys sitten lähti, niin tää oli varmaan sit jollain 5-6. Mutta siis mun veli aina halusi väreitä se hiukset. Sillä on ollut punaiset ja mustat ja blondit ja niinku. Et sillä on ollut jotenkin. Teillä on mennyt niinku näin päin. Kyllä, ja sillä oli just niinku ala-asteella, että sillä oli joku villitys sen väreitten kanssa, että ne sit värjäs niinku niitä hiuksia. No sitten mäkin olin sillä, että no nyt mä haluan nää viinimunaiset raidat pois. Sitten mä niinku mentiin kampaajalle, mä muistan se oli vielä joku sittari yhteydessä, joku semmonen pikku kampaaja. Ja sitten mä, että nyt mä haluan niinku kirkkaan punaisia, mutta tosi ohuita raitoja mun vaaleeseen tukkaan. Hyvä idea. Oh my god. Siinä pesussa se sit pesenee. Mä muistankin, että se kampaaja sanoi mulle, että sulla on niin vaalea tukka, että nää saattaa vähän vaihtaa niinku väriä. Yeah. Niin sitten
menen siihen kuivauspenkkiin ja se niinku näen peilistä, että ne on sit niinku ihan kirkkaan pinkit, niinku ne raidat. Niin siis mullahan lähti itku, että nyt ne on pinkit eikä kirkkaan punaiset. Voi mä itkin niinku sitä asiaa, enkä sitä, että ylipäätään olin halunnut jotain kirkkaan punaisia raidoja vaaleeseen tukkaan. No ei se mitään, siinä oli mun värihullutukset ja sen jälkeen. Sen jälkeen sä et oo kauheasti hullutellut. Mä en oo hullutellut sen jälkeen. Eli toi persikkakin, mikä sinne on tai tavallaan jossain niin sekin on niinku ollut semmonen värihullutus. Kyllä. Kyllä. No, alle 16-vuotiaiden hiuksiahan ei nykypäivänä saa enää värjätäkään. Ei siihen on se niinku nää allergisoinnit ja kaikki tämmöiset. Raitaa voi laittaa siis niinku vaikka vaalennusaineella, mutta ei voi edes sävytteitä, koska niissä saattaa olla sitten semmoisia aineita, että herkistää myöhemmin. Mutta sitäkään ei kovin moni tiedä. No ihan uutena asiana tää kyllä mulle tulee, kyllä. Koskaan tulee jotenkin edes ajatella. Eli te ootte nyt kuule sitten vääntänyt tässä pitkän tovin Say Yes to the Dress TV-ohjelmaa. Joo, niinhän me ollaan. Ja se on herättänyt kyllä aika paljon keskustelua se ohjelma, että sitä monet on seurannut kyllä. On ja on tosi kiva, että se kumminkin niin kun ihmisille, ketkä on menossa naimisiin, niin vaikka aikaisemmin olisi katsonut Say Yes to the Dress-ohjelmia, siis niinku näitä niinku britti- ja jenkkiversioita, niin jotenkin se tuntuu, että aina sitten kun ne omat häät niinku lähestyy, niin niitä ohjelmia katsotaan. Kyllä. Niistä haetaan sitä pukuinspiraatiota tai ylipäätään jonkun muun huvin vuoksi niitä sitten halutaan katsoa. Niin ollaan kyllä kuultu, varsinkin kun liikkeeseen sitten on tullut asiakkaita, ketkä on ohjelmaa katsonut, niin mikä siinä ehkä kaikista hauskinta, että meillä niinku jotkut tietyt puvut ei enää ole sen niin kun kulje tavallaan sen brändin niin kun koodilla, joo, että mikä sen puvun koodi on, vaan sille on tullut sen morsiammen, kuka sitä siinä ohjelmassa kokeillut, niin se kulkee sen morsiammen nimellä. Eikä. Niin se on ihan hauskaa tulla silleen, että onko teillä tätä pukua? Niin just. Se on kiva, että sit se on jäänyt niin kun noin selkeästi monelle mieleen, että sitä on oikeasti haluttu katsoa ihan siinäkin mielessä, että no hei, että mitä pukuja tuolla liikkeessä on. Kyllä. Mehän tehdään siinä ohjelmassakin vaan työtämme, että mehän ollaan niin kuin mitä me normaalistikin tehdään. Että se ei ole niin kuin näyttelemistä, vaan se on sitä millään, teidän perusduunia. Se on just sitä, mitä me tehdään. Niin. Sitten se on ehkä ollut kivempi vaan, niin kuin, että meille on ehkä helppo tulla siitä mielestä, että tavallaan mä ja Katsi ollaan jo tuttuja naamoja. Juuri. Ja Mikaela sitten, että mitä niin kuin, tai tietää vähän niin kuin, että kuka siellä liikkeessä on ja kuka ottaa vastaan, että ei ole ihan niin kuin tuntematon. Ja juhlapukuja teillä on. Mä löysin teitä maailman ihanimman. Ja sinä minulle sen löysit sieltä rekistä. Aivan ihana. Se on kyllä kaunis. Itse asiassa se on aina hauska, kun tätä, jos aluksi ajattelee sillä, että en laita niin kuin, että ei ehkä vartalon myötästä, että joo, se ei ole mun juttu. Tämä sama on iltapuvissa ja hääpuvissa, että kun niitä uskaltaa lähteä kokeilemaan, kyllä, niin asiakas harvemmin mihinkään muuhun enää päätyy. Ja sen, mä sanoin sulle kans, että mä haluan semmoisen, missä on hihat. Sitten me kokeiltiin hihallisia. Niin se oli niin silleen, että ei. Ei. Kyllä. Näin se muuttuu, että antaa ammattilaisen auttaa ja näin, niin kyllä sieltä sit löytyy. Joo, ja se sunkin on niin ihana, että se on klassisen musta, mutta sitten siinä on ne kaikki koristelut edessä, niin se heti vähän hypäyttää sitä, niin kun, että siellä on saanut. Tulee ryhti. Niin, sä käytät aina mustaa, niin sä halusit, että se on musta, mutta sitten, että ne vähän vietiin sitä vielä niin kuin aste eri levelille. Niin kuin niillä. Vähän blingeillä. Niin, vähän blingeillä. Saa olla välillä vähän blingiäkin. Niin. Pitää olla elämässä vähän blingiä välillä.